noin. Nyt me tehdään tätä Eurooppa-kartta. Tämä on sellaisia maita, mikä ei ole enää Euroopassa. No, ne on silti tässä. Aletaanpa rakentaa Eurooppana. Francia. Italiaa. Mitä on Italia? Mitä on Ranskaa? Ja kun tätä aletaan sitten. No ainakin tämä laitetaan. No Greece. Greece. Mä menen jossain päivän tähän maahan, Greece. Tää on tosi hyvä maa. Siis, en mä tiedä, onko tää hyvä maa. No, jossain päivän sitten katsotaan. Belarus. Ars. Valko-Venäjä. Belarus. Tosi ärsyttävä maa. Ja Moskova. Ärsyttävä maa. Se on ihan oikeastaan ainakin Venäjä. Onko tuo. Tää on sneaky. Mä en minä tiedä mitä ajuuta veli tänne. Moskau. Vähän se lähemmäs. Noin. Tää on 1 tunti video. Tai sanoisin, että 2 tunti video. Missä Peu? Kuten... Ei tää voi olla Italia. Onko tää Italia? Tää on Italia! Taputtakaa Italialle. Se keksi eka pizza. Italia keksi eka pizzansa. Bravo. Eikä. Eikä. Mä ei vaan se katso tätä. Mä haluan enää mitä löydä. Belgium. No, ainakin tässä on se Belgium. Saksa antoi mulle pahat muistot tästä. Ajasta.
mihin tää menee? Aa, sen tää on tällaisia järjestäviä eläimiä. No. Pelkum. Hyvä. Sä olet. Meidän kaikesta vaan. No, mikä oli silloin Eurooppa? On se nyt teki Euroopassa. No, se oli vuoro numero 2. Tosiaan sitä. No, on se hyvä mainos Saksa. Tavallaan Italia. Voi ei, taksa! Älkää oo kilttei Saksalle. Ihan tosissaan. Saksa on niin tuhma. Eikä säännöllä. Ranska. Meneekö se tänne? Mihin se menee? Se menee tänne. Suomi ainakin, me tiedetään mihin. Tää on meidän kaikissa parhain maamme. On maamme Suomi, syntyi maa. Se uusi sinen. Ei Laakso vaa, ei Kukkulaa. Ei muutakaan ole rakkaampaa. On maamme ole pohjoinen. Se olisi sinen. Eikö tää on vaikea rakentaa? Sain sen vihdoinkin. No, tässä on se Ruotsi. Ylänikin aloitettiin hyökkää. Ainakin nyt Ruotsi ainakin ilmestyy. More one. Yeah. Oh, se oli hyvä maa. Se Lavia. Missä nyt tää vyöri? Nimi Lavia. Ois tää Pilarusin vieressä. Mitä mä en miettinyt siitä? Se on ihan oikein Euroopassa. No, Pilarus ei ole ainakaan Euroopassa enää. Englanti! Se ei ole enää Euroopassa! Ainakin 2020. Silloin oli 2020. Se meni pois Euroopasta.
Sori, mä en puhunut, piti vähän tehdä asioita. Mihin tää menee? Ai, tänne, tänne. Ainakin tää meni vähän sen rikki, no mun koira rikkoi yhden kerran, no se oli mun huoneessa. Mä tällä tippuisin. No, romani on vihdoinkin valmis.
tarinoin puhunut. Tää vähän sen oli hiljaa, ei se haita. Anteeksi, mä en puhunut. Mä jatkan nyt, piti vähän se keskittyä. Mä oon nyt vähän sen, mä oon nyt vähän aikaa täällä hiljaa. Niin. Ainakin jossain päivään mun voi tulla. Mä katsoin tänään, kun ei pidä katsojia mulla on. Varmaan mulla on sitten riittävästi hyviä katsojia. Ja hyviä näyttelyitä ja hyviä. Ja kaikki, no ei tullut tällaisia. Varmaan et laita tällaisia. Et varmaan, please. Et. Laittakaa like, ei tätä. Laittakaa vaan tykkäyksiä. Tää on Italiaa. Italia. Lisää Italiaa. Lisää Italiaa. Mä tarvin Italiaa. Sori, anteeksi, mä teet äänen. No, etsitään se Italiaa. Ei, magneetti. Täällä se liittyy Italiaan. Tässä on se, mikä liittyy ihan oikein Italiaan. Okei, tämä on Italiaa! Yes. Italiassa on ekana keksitty pizza. Ekana kertana on keksitty pizza Italiassa. Viimeinen palaa Italiassa! Onko tää Italiaa? On. No tää on se viimeinen pala. Tää on ihan tässä meressä. Ihan tuonne, tuossa Ranskassa. Ja siinä on sitten pikkuvirta siinä välissä. Italian välissä on pikkuvirta. Pikkuvirta. Täälläkin on niin paloja. Tää on se Ranska juttu. Tässä on se Ranska. Tuossa on Teemu. Mä yritän täyttää kaikki oikein. Tää menee tänne vihdoinkin. Vihdoin kerran. Joo, tosi hyvä video. Varmaan tykkäätte siitä. Varmaan tykkäätte tästä videosta. Jos me tykkäätte, hyvä juttu. Tuo äsken, mitä mä tein, tuli parani taustalla. Ei maistu niin hyvältä. No nyt jatketaanpa se etsiminen se Italian palasta. Tuolla on kaksi viimeistä muistaakseni. Ja Italiaa. Ja tää on ihan oikein Italiaa. Jihu. Italiaskin on vähän se viertaväli. Tässä on sama virtaväli kuin tossa. Muistaakseni. Jos me tiedätte mun vähän sen paremmin, hyvä juttu.
Vielä viimeinen pala Ranskaa. Ja Ranska on valmis. Yes. Muutan. Ohohoho. Täällä on vielä yksi pala Ruotsia. Tarvitaan romaniin. En usko Romanias on vampyyreitä. En usko siihen. En ihan oikeasti usko niihin asioihin. Ja ei tarvitse uskoa. Älkää uskoa niihin asioihin ikinä. Okei, Romania on valmis. Netherland. Täällä se Netherland. Miksi mulla on tällainen väri tässä maasallakin? Nuhkari. Antakaa nuhkarille tilaa, saisinko? Kiitos. Se Saksan pala. Miten tää Saksan yläpuoli? Noin. Ruotsi on valmis. Saksa on valmis. Puolet niistä on sitten valmiina. Mä en tiedä, missä ne on. Jep, kohta. Tämä on oikeasti tosi vaikeaa. Joku niistä paloista ei ole täällä. Se on sellainen tilanne. Se on paha tilanne sitten. Palat alkaa loppua. Kaikki palat tallella. Tallessa. Belarusia on ainakin valmis. Englantia ei ole vielä kokonaan valmis. Kohta se on. Ja Vilika-Britannia on valmis. Mä yritän kaiken mitä mä pystyn tälleen.
mä yritän kaikki. Mä yritän kaikkea, mitä mä oon pystynyt. Vaikka katsotte siellä takana. Siellä ruudun takana. Espanji. Spain. Tän Englanti. Ja Espanja on valmis. Siin nyt. Nää kaikki palat ei ole ihan tallessa. Paha juttu. Nää kaikki ei ole tallessa. Paha juttu. Paha juttu, niin nää kaikki ei ole tallessa. Tää on ihan oikeesti tosi paha juttu. Tää on kaksi viimeistä palaa. Antakaa tälle paikalle tilaa. Tälle palalle tilaa. Ette voi mihinkään. Velvilarusia. Sun pitää olla kiltti muihin maihin. Terve! Missä kaikki mun palat? Tähän puuttuu vaan yksi, kaksi palaa. Kaksi palaa puuttuu. Siis kolme. Täällä on se Suomen pala. Hyvä. Sitten siis kaksi. Saisinko mä sitten siis kaksi palaa? Missä ne vois olla? Kaikki kattokaa vaan tarkasti. Jos ne löydät palat. Mä en, jos minä osin palaa. Missä mä olisin? No, ainakin niin tästä ainakin tää video ei ole vielä lopussa. No, vielä me jatketaan tää video. En mä tiedä miten, kohta katsotaan. Niinpä. Oota. Joo, tässä kaikki. Ei siis ei kaikki, mutta pikku asia teille. 2 minuuttia vielä. Niin kaikki menee hyvin. Kaikki menee. Tämä video loppuu tässä. Katsokaa linkki alapuolella. Tuolla videon alapuolella on punainen nappi, painakaa siitä, sit kello, mikä ei
soi, painakaa siitä. Ja sitten tuolla yläpuolella on se kello, missä on nuo viivat. Iso viiva ja tässä puolella on pikkuviiva, iso viiva ja pikkuviiva ja se soi. Tolleen. Niin. Painakaa siitä. Ja vielä laittakaa tykkäys. Heippa!